Moi. Pitkästä aikaa. Mulla oli tänään vapaa-päivä töistä ja mä hain uuden kameran Helsingistä. Ja mä ajattelin, että hei, miksen kuvais vlogia? Nyt mä oon saapunut kotiin ja kohta alkaa ihan jäätävä huuto. Let's see. Hiljasta. Ulos. Niin kuin moni teistä ehkä tietää, niin mä oon ihan jäätävä Harry Potter-fani. Tää aika, mitä nyt eletään, niin on ollut aika antoisaa Harry Potter-fanille. Koska ilmestyy Harry Potterin kirjoittu lapsi -näytelmäkäsikirjoitus. Ja mä oon itse asiassa vuoden päästä menossa katsoa sitä näytelmää myös Lontooseen. Nytten tulee tuo J.K. Rowlingin uusia Harry Potterin taikamaailmaan sijoittuva elokuva. Fantastic Beasts and Where to Find Them. Ja siis tänäänhän on sen leffan ennakkonäytös. Ja siellä striimataan eka se Lontoon premiere ja sitten sen jälkeen se leffa. Ja siis mä ootan niin illalla tietysti, kun niin kuin jotain uutta Potter-juttua, niin oi, nyt kyllä niin kuin hellitään Harry Potter-faneja. Mä ootan niin paljon, koska Potter-faneja on oikeasti tosi monenlaisia ja suurin osa on semmosia, jotka on niin kuin, että kirjat all the way ja leffat on shitty. Ja sitten on näitä, jotka on nähnyt vaan leffat. Ja sitten ne on silleen, että ne leffat on parhempia. Mut mä tykkään kummastakin. Ja mä en vertaa niitä liikaa, niin mä pystyn nauttimaan kummastakin. Ja siksi mä otan tuon leffaa, koska mä oon katsonut niitä trailereita. Ja niissä on kuitenkin niin jotenkin se Harry Potter vibes. Ja näyttää niin siistiltä ja upealta. Ja oh, en kestä. Ja Eddie Redmayne on aika söpö. Alkoi tulla vähän nälkä, niin tehdään tuota spagetti carbonaraa tänään ruoksi. Nyt on ruoka tehty ja sitten ruoan kanssa voisi katsoa uusimman jakson mun lempparisarjaa, Once Upon a Time. Nyt on uusin vaan se jakso katsottu, oli hyvä. Ja nyt sitten lähdetään käymään vielä koiran kanssa ulkona, että ne nukkuu sitten täällä tyytyväisinä, kun mä lähden leffaan. Tällä tyylillä sitten leffoihin. Koska hei, kerrankin tilaisuus pukeutuu näin, niin why not? Laitoin ihan niin kuin puuskupuh villasukatkin. Nyt on leffaherkut haettu ja koht leffaan. Oliko niinku hyvä vai hyvä leffa? Emma MP-leffasta. Niinku 5/5, oh my god. Tiedätkö, mä leikin tällaisen viimeksi. Siis oikeesti oli niin loistava leffa. Ja siis niin Harry Potter vibes. Ja oh, vaikeesta siis. Ja niinku Eddie Redmayne oli. Oh, 5/5. Täytyy kyllä sanoa, että ton leffan niin kuin suomennetut nimet oli on point, koska niin kuin Valio, Vieno, Lisko ja Teini. Niin kuin, mitä olette? Huhhuh, oikeesti mikä leffa. Aivan loistava. Ja siis niin kuin, niin, no, yllätys, taianomainen. Ei, mut siis niin kuin, jotenkin se, vaikka se ei ollut Potteri. Niin sitten se Potterin maailma ja fiilis ja maagisuus oli koko ajan niin kuin siinä läsnä. Vaikka siinä ei ollut ketään Potter-hahmoja, mutta sitten taas nämä uudet hahmot oli aivan loistavia. Siis Newt Scamander stole my heart. Siis aivan ihana. Eddie Redmayne oli ihan loistava siinä. Se nauratti. Se oli nostalginen niin kuin tälleen Potteristille. Ja välillä myös vähän itketti. Ja siis niin kuin niin kauniisti tehty ja upea leffa. Oikeesti loistava. Oh, en pääse niin kuin yli apua oikeesti. Ihan huikee. Menisin ja itse asiassa menen ensi viikonloppuna katsoa ton heti uudestaan, koska niin kuin pakko vaan. Ja mun täytyy sanoa, että mä haluan kyllä semmosen Nifflerin kotiin, koska niin kuin niin söpö. Ja siis siinä leffassa se on niin ihana. Siis noi taikaolennot oli niin hyvin tehty, ne oli jotenkin niin, niin kuin aidon olosia ja ylipäätään niin kuin kaikki mitä tuossa oli tehty oli niin, kuin niin. Siis mä oikeesti niin rakastan tätä Harry Potterin maailmaa ja kaiken tämän niin kuin mitä J.K. Rowling on meille suonut. Niin kuin. On oikeesti kyllä niin kuin erittäin tyytyväinen, koska
Mä olin odottanut tätä hirveästi. Ylitti kyllä kaikki odotukset ja siis aivan loistaa. Tähän on hyvä päättää päivä. Nähdään taas joskus sitten. Moikka! And I didn't understand that you